Tämä meditaatio on pehmennä, tyynnytä, salli. Tämä harjoitus on suunniteltu vaikeiden tunteiden kanssa työskentelyyn. Jos sinulla on tällä hetkellä elämässäsi jokin hankala tilanne, jonka kanssa kamppailet, tämä harjoitus voi olla hyvä juuri nyt. Jos sen sijaan voit hyvin ja olet tällä hetkellä onnellinen, saatat haluta valita jonkin toisen meditaation. Asetu sitten mukavaan asentoon istuen tuolille, tyynylle tai jakkaralle. Yritä pitää selkäsi suorana ja ehkä hellästi tuettuna. Anna olkapäidesi olla rentoina ja leukasi asettua kevyesti kohti rintakehää. Anna silmiesi sulkeutua kevyesti, kokonaan tai osittain. Hengitä sitten 3 kertaa tavanomaista syvempään. Ja jokaisella uloshengityksellä voit päästää irti kaikesta ylimääräisestä. Kaikesta, mitä et tarvitse juuri nyt. Anna hengityksesi palautua sitten luonnolliseen rytmiinsä ja virrata vapaasti. Ja huomaa, kuinka hengitys hengittää sisään ja ulos. Ja huomaa, missä tunnet hengityksen parhaiten. Ehkä sieraimissa, rintakehän alueella, vatsan seudulla. Ota muutama hetki ja vain aisti hengityksesi. Hengityksesi virtaus, kun se soljuu sisään ja ulos. Tuo sitten mieleesi jokin hankala tilanne tämänhetkisessä elämässäsi. Tilanne, joka tuottaa huomattavaa kärsimystä, jonka kanssa on vaikea olla. Ehkä jotakin, mistä et pidä itsessäsi, virhe, jonka olet tehnyt tai jokin ihmissuhdevaikeus. Älä kuitenkaan valitse mitään traumaattista tai liian vaikeaa. Valitse siis yksi asia, jonka kanssa tällä hetkellä kamppailet. Kuvitella tilanteen, tapahtuman mielessäsi mahdollisimman elävästi. Palauta mieleen tapahtuman yksityiskohdat, mutta tempautumatta kuitenkaan liiaksi tarinan mukaan.
löytäen kosketuksen siihen, mikä on sinulle vaikeaa, ja niihin tunteisiin, joita tähän liittyy. Lähdemme seuraavaksi työskentelemään kehossa ilmenevien tunteiden kanssa. Ja kokeilemme tuoda hieman tyyneyttä ja lohtua näihin vaikeisiin tunteisiin, joita nyt on, keskittymällä aistimuksiin kehossa. Ja kun nyt ajattelet tätä vaikeaa tilannetta, niin katso, voisitko nimetä tunteita, joita sinussa herää. Tunteita on luultavasti useampia. Yritä nimetä niitä. Suuttumusta, pettymystä, surua, pelkoa. Mitä nousee esiin juuri nyt? Ja huomaa sitten, mikä on kaikkein voimakkain, kaikkein vaikein tunne, joka tilanteeseen liittyy. Voitko nimetä sen? Ja laajentaen tietoisuutesi kehoosi, huomaa, missä kohdassa kehoa voit aistia tämän tunteen. Ilmeneekö se kuristuksen tunteena kurkussa, raskautena silmien takana, puristuksena vatsassa tai ehkä sydänsärkynä? Huomaa, mikä kehon osa ilmentää fyysisesti kaikkein vahvimmin tunnetta. Ja kokeile, voisitko kuvailla itsellesi tuntemuksia. Tiukkuutta, kuumuutta, kihelmöintiä, kylmyyttä, turta. Kuvaile tuntemus mielessäsi. Ja koska tämä tunne on jo määritelmällisesti vaikea, niin on luonnollista, että haluat ehkä vastustaa sitä, jäykistyä sitä vastaan ja saada se katoamaan. Ja vastustus valitettavasti helposti tekee siitä kuitenkin vielä kivuliaampaa. Nyt kun oot ihan vaan tietoinen tästä tunteesta kehossasi, yritä sitten pehmentyä lempeästi tähän kohtaan. Anna lihasten pehmentyä, anna niiden rentoutua ikään kuin lämpimässä vedessä. Ja jos tunne on kovin voimakas, saatat haluta keskittyä vain tuntemuksen reuna-alueille, pehmentyen tunteen raja-alueille.
Ihan vain antaen tuntemusten pehmentyä. Samalla huomaten ja tunnustaen, kuinka vaikea on tuntea näin. Jokainen meistä alituiseen tuntee kipeitä tunteita ja meidän täytyy osata lohduttaa itseämme kärsimyksestä, joka aiheutuu siitä, että olemme ihmisiä. Voit sitten seuraavaksi lähteä tuomaan ystävällisyyttä siihen kehon kohtaan, jossa tunnet epämukavuutta, asettamalla kätesi siihen. Anna kosketuksesi olla pehmeä ja hellä. Ehkä syleillen tätä kohtaa hieman. Saatat mahdollisesti kuvitella lämmön ja ystävällisyyden virtaavan kädestäsi kehoosi. Ja kun lempeästi kosketat tätä kohtaa, pyrit tyynnyttämään hankalaa tunnetta. Voit kertoa itsellesi, että huomaat, kuinka vaikea on tuntea näin. Ja jos se tuntuu luontevalta, voit ehkä sanoa itsellesi jotakin rauhoittavaa. Kuten että kultarakas, pahoillani, että sä tunnet noin. Tai välitän sinusta syvästi. Muista, että sinulla on oikeus tuntea näin. Tämä on luonnollinen reaktiosi. Et ole valinnut tätä, näin vain tapahtuu. Vain tyynnytä ja lohduta itseäsi, koska on rankka tuntea näin juuri nyt. Ja seuraavaksi huomaa, voisitko vain sallia kehon tuntemuksen, epämukavuuden. Antaa sen olla. Olet turvassa nyt tässä hetkessä. Ei ole mitään vaaraa. Kehosi kokee tunnetta. Olisiko mahdollista antaa sen vain olla, juuri sellaisena kuin se on? Tehden sille tilaa ja hyläten toiveen, että tunne häviäisi. Antaen tuntemuksen vain olla, mutta samalla kuitenkin huomaten, muuttuuko se millään tavalla. Liikkuuko se? Siirtyykö? Ja muutaman seuraavan minuutin ajan, jos tunne on edelleen hyvin hallitseva tai ehkä jokin uusi tunne on nousemassa ja vahvistuu, tulee hallitsevammaksi, toista samat 3 vaihetta. Paikallistaen tunteen kehossasi ja pehmentäen aistimuksia reuna-alueilta. Tyynnyttäen itseäsi ja kehoasi vaikeutta, jota tunnet juuri nyt. Hellällä myötätunnolla. Ja sitten vain antaen tunteen ja
tuntemuksen olla, sallien sen vain olla. Jos huomiosi siirtyy ajattelemaan tilannetta tai tapahtumia, se on täysin luonnollista. Yritä tällöin lempeästi tuoda huomiosi takaisin tunteiden tuomiin aistimuksiin kehossasi. Ja jos mitään rauhan tai levollisuuden tunteita nousee esiin, voitko huomata myös ne ja olla myös niiden kanssa. Ja jos edelleen on vaikeaa, pysyttele kivun kanssa. Pehmennä, tyynnytä, salli. Pehmennä, tyynnytä, salli. Ja anna sitten huomiosi siirtyä pois tästä tietystä tunteesta, jonka kanssa olet, ja laajenna tietoisuutesi koko kehosi. Aistien koko kehosi tuntemukset päästä varpaisiin. Kaikki liike, elämän syke kehossasi. Anna huomiosi levätä fyysisessä olemisessasi. Ja aseta sitten käsi lempeästi sydämellesi. Tule kosketuksiin minkä tahansa hellyyden tai ystävällisyyden, huolenpidon tunteisiin, joita sinulla on siitä syystä, että käyt läpi sitä, mitä käyt. Muistaen, että olemme kaikki epätäydellisiä. Elämä on epätäydellistä. Ja jos voimme avautua sille, niin voimme olla onnellisia ja levollisia, jopa kärsimyksen edessä.